täällä on joku vihreä kohde. Stalker's Den. Ui vittu! Mä nukun sä tyyppejä. Joo. Katos. Banging, you'll wake them. You shouldn't be here. The pack kills on sight. No exception. Miten istutaan? Then again. Mä sen nuotio panen tulen kanssa. Tota, onko se Eet? Joo. Any face. Sit, sit, but be quiet. If the pack decides you're meat, I have to side with them. Isn't the pack dangerous to you two? They are my family. They like my healthful slop. Hmm? I could sell you some, if you like. Let me see what you've Don't got. Worry, it tastes better than it smells. Houndmaster's jerky increases critical damage by 15%. Last 60 minutes and will stay in effect after death. Ah. No, mä ostan. Vaikka yhden. Maksaa 500 tosta. Ai dollarit käy toisessa maailmassa. Keep quiet as you go. Oh, and don't come back. The pack might not be sleeping next time. Quiet now. Mä olisin ollut kysyä sieltä lisää kysymyksiä. Mä olet sitten kysyä sitä jotain. Onko sitä jotain kysyttävää? Mä katson. Quiet now. You are living dangerously, friend. Eli hiivitään ohi. All right, but keep your voice down. Hmm. Joo, täällä on vitusti kysyttävää. Mä en pysty niinku kysyyn siltä mitään. No, mä voin tulla pois, että keskustelusta, jos olet kysynyt. Sure, you're not hungry. Quit banging, you'll wake them. Kokeile nyt tehnyt. Take a seat. Sä oot nekeen tulessa. Take a seat. Ei kun joo, ei se, mut mennään vaan eteenpäin. Eikö se anna? The pack won't like you if they wake. Lähdetään vaan. I'll tell you what I know. How did you end up here? That's a long story. Arpeille se. Joo. Kyselee. I'm an outcast. Joo. Buri spit on me. And Veer wanna kill me. The pack is my true family. Vittu täällä on paljon kysymyksiä. Why do the Buri hate you? You want the story. We hate the Alright. Do you know about the gleaning? Some kind of harvest? Something like that. Every 7 years, the Undying King sends his veer to the villages. They line us up, like livestock. The veer choose who stays and who goes. To the Buri, this is a great honor. I was honored until I learned what becomes of the chosen. Uh-huh. They become slaves? No, friend. The slaves are... the lucky ones, the chosen ones, are slaughtered. Yeah. I got lucky. I escaped. But now, the Buri shun me. Se riippuu näin kulmasta. Hunt me. Ehkä mä ottaisin mieluummin teurastuksen. I found a better family than both. Why does the Undying King kill the Buri? I heard he grinds their bodies into a powder. That's forever. Aha. You didn't hear it from Mukava heppu. He can't know I know. What can you tell me about the Undying King? A tyrant cares for nothing but himself. Don't trust him. Why doesn't the pack attack you? Why would they? We're family.
But you said they attack on sight, no exceptions. I am not an exception. I am family. Uh-huh. No, seriously, what's your secret? Stop! Don't ask me again. Hei, mä pystyn laittamaan, että tell me or I'll make you tell the... Tässä tulee tappelu. Tässä tulee tappelu sitten. Olisiko... Mulle käy kyllä. Aha. Tell me or I'll make you tell me. I did warn you. Granaatteja. Se on toi koira. Mä tipahdin. Maul. Okei. Okay. Mä oon tippunut. Mä tuun. Oho. Ai! Just. Just, joo. Just tuli siihen tielle. Joo. Ai itse mäkin kuolen tässä. Flippeni hoitaa. Flippeni on. On yksin. Mulla ei stamina ollenkaan. Sä oot radioaktiivinen, niin ei oo. Nää on näitä näin niin kuin valinnaisia pomotappeluita. Siis se, ei vittu, se on oikeesti bossi meillä, kun mä ajattelin, että mä pystyn kysyä vähän sitä uudestaan. Nyt se on tait... Okei. Bossi on sun kimpussa. Mä tipahdin. Joo. Mä tapan tän. Ihan kuollut. Ihan just. Oli siinä. Hound Chokeri. Siis oikeesti, täytyy myöntää, että haluan mieluummin puhua sinne lisää, mutta... Control Rodi löydettiin. Nice. Oho. Mä en ollut puhua sille. Se koira rupes syömään sitä vaan sinne. Kattokaa nyt sitä. Normi meinikin jo. Okei, okay, eli questi teemis. Control rodi. Ja clothing rodi on. Hei! Toi control rodi. Onko se niihin ihme syvennyksiin, mitä me katsotaan? Joo, se saattaa muuten olla. Control rod. Joo, toi muuten saattaa olla, että se kuuluu just sinne. Eli tää ei ollutkaan niin sanotusti optionaalinen
Vaan tää on ihan oikeesti tarkoituskin pistää hengiltä. Siis hetkin, niin eli sitten ehkä jossain vaiheessa ne olisi niinku se laama olisi viekänyt meidän kimppuun, josta olisi niinku joutunut tappelemaan meitä vastaan. Ei kun toi avaa ehkä jonkun niistä oviaukoista siellä leijuvassa paikassa. Todennäköisesti. Niin, mutta te, kun me oltaisiin joutunut tappelemaan vastaan joka tapauksessa, niin ehkä sitten niin me oltaisiin oltu niin lähdössä menee ja sitten se laama olisi tullut päätään tämmöstä. Niin, olisi taas tullut jonkun hännälle ja Niin. No. Kyllä se noinkin käy. Joo. No, eikö Dark Souls-pelissä voi tappaa kaikki? Eikö tää on nimenomaan Souls-pelissä, että sä voit tappaa siellä ihan kaiken, jos oot tarpeeksi hyvä? Joo. Sitten varsinkin se, että kun sä rupeet hakkaa tai tyyppiä, kun sä oot just tullut siihen peliin. Joo. Ei ole mitään statseja ja mitään aseita. Ja saat turpaa vaan. Niin kuin sinä ykkössä, kun sä spamlaat siihen nuotille siinä Firelinks-välissä. Jos sä hakkaat sitä yhtään jää, niin sit se vaan niinku tuhoaa sua koko sen loppupeli. Joo. Niin. Ei vittu, voi kyllä vähän surettaa. Mä oon sanonut tuhoa sille lisää. Voi et. Mä vaihdin sieltä vaikka niin näytän. Joo. Over there! Oho. Ja tää on iso tyyppi. Varo. Mä tipahdin. Joo! Sekin kahdella. Joo, vitsi se on nopee. Ah! Eli jos päästy rivaan jommankuvan meistä. Mä tipahdin siis pois... Mä tipahdin pois tasosta, eli mua ei pysty rivaivaan. Okei. Päästy mut rivaan. Hold on! Kyllä me tää selvitetään. Reloading! Varo. Noin. No siinä oli niitä aukkoja niin mä tipahdin sinne. Rollasin itsensä tyhjyyteen. Okei. Okay. Se tulee checkpointti nopeasti. Hitchik! Mikäs tää? Kauppias. Joku tyyppi sieltä. Joku tyyppi. Aa. Puhutaan tätä. Onks pitää joku avain olla tai jotain? Joo. Varmaan. Täällä on taas tommonen ovi. Mehän voidaan tehdä niin, että joskohan ton oven takana sitten checkpoint. Todennäköisesti joo. Täällä on itseasiassa täällä on useampi reitti, mitä voi. Tää on mielenkiintoista. Sä menet tänne, Henri, vai taaksepäin vähän matkaa. Mulle käy kaikki. Pääse sää vaan. Rami varmaan haluaa nopeesti ylös. Joo. Näin tänne. On niin kuolemassa.
Yläkerrassa oli muuten jotain tavaraa. Ammut tästä, kun se pistää muun huomioon, niin ammut sää vaan. Joo. Ei Ramille mitään. Mitä? Älkää ignorakko minua! Tää on työllytty... Ei hyökkä Ramille kuin ollenkaan. Mä en tajua tätä. Mulla ei oo sitä sormusta niinku pitkää aikaa. Sitten se vaan agroo. Ihan niinku mä olisin tipahtanut linjoilta ja... Onks sä... Teekö damakeekaan? Niin, en mä tee te damakeekaan. Sehän tossa oli, että mä en tunsin, että mä en tehnyt edes damakea, joo. Eli mä oon oikeesti diskonnannu ja se ei enää ota mun kommentoja vastaan. Joo, no ilman tossa. Joo. Mä tapaan itteni nyt, kun et saa mitään tullut. Okei. Oho, se on saman tien vastassa. Reilu meininki. Ja koiria. Kiva. Täällä on joku harvinainen esine edessä. Otetaanko checkpoint? Otetaan checkpoint. Joo. Joutuu vaan pari koiraa tappamaan ehkä ylimääräistä, mutta... Tää on kyllä vähän ehkä kyseenalainen. Ai vähän. Niinku... Kaikki tulee koiraa. Tää välillä tää musiikki on kyllä äärimmäisen epäsopivaa. Joo, mä olisin tää erikoinen musiikki. Niinku mikä se oli se 70-luvun ninjaleffa, missä oli jatsia musiikkina? Ninjaleffa. Joo, ihan oikeesti. Ninjaleffa. Japanilainen, missä oli jatsia musiikkina niinku. Ai mä ajattelin, että joku Hollywood. Ei ollu. Etslan band. Increases health by 25, regeneration by 0.23 per second. Healthia ja health regenerationia tulee. Joo, itse asiassa aika hyvä. En mä tiedä, mulla on healthia korkealla jo. Mä alan milloin mitä tuonne XP. Healthia ei ole ikinä tarpeeksi. Tosi mä joudun nyt ottamaan ton experience pois. Tää hyppäs sniperin kanssa niinku mun pään. Koiria tulee. Snipereita tulee. Who's next? Watch my back. Reloading. Koiria ja snipereita edessä. Tulee hetkimäinen luutto. Mä pidän edestä. Odotetaanko flippeniä, että se luuttaa? Vai tapetaanko kaikki? Tappakaa vaan. Ihan sama mulle. Pistä hiilin. Koira tuli ja purasi pakarasta. Aha, mitäs tässä? Joo, kohti. Ja.
oikealla ylhäällä, Hanks oikealla puolella. Hanks. Okay. Vittu. Nyt lähtee. Sniperita lisää. Ja koiria lisää. Pistän hiilin. Hiilin tänne taakse. Just hiilin samaan aikaan. Samaan aikaan. Joo joo. Täällä on aarearkku suojaa. Vähän se näinkin. Kuka mua ampuu? Aika ylhäällä. Kato! Hanks! Ei kun flyppe, niin sun, sulle tulee koiria. Joo. Tässä kato hätää. Okei, täällä on lisää lääniä. Mä odotan, että te tuutte mutkan ympäri. Okei, täällä on lisää. Ne ei ole vielä teidän metelöintiin kiinnittänyt huomiota. Nyt syppeni herätti ne, nyt tulee koiria. Yes. Pistän granaattia. Nice. Mitä? Nipuja mun suunnasta. Oho, katoppas. Me hiipimme selkäällä. Kumma juttu, ikinä en ole, ei ole aikaisemmin käynyt näin. Siellä on flankillä porukka, varo, takana porukka. Niinpä onkin. Pistä hiili. Nää flankkäsen. Taa. Miks mulla on radiationia mun? Koska nää ampuu radiationia. Joo. Jollakin on joku radiation ase. Mä oon radioaktiivinen. Iso mies tulossa Raminkin. Hyvä tietää. Velho portailla. Sillä on toi radiation. Tota joku. Lumeniittiä löyty siltä. Täällä on muutakin lumeniittiä. Korkealla. Joo. Mä jouduin vetämään tota noin niinku radioaktiivisuuslääkettä. Eikö se ole huonossa kunnossa? Ei, yllä sluut. Mä voin laittaa henti tota noin. Joo. Hajotan täällä Ming-vaaseja. Edessä snipuja. Nousee portaita pitkin. Okei, niitä on aika paljon. Siellä on kolme. Mä pistän granaattia, älä etene, Flyppeni, älä etene. En etene. Okei, nyt voit edetä. Ota et.
Okei, mä lähden. Ah, koira. Okei. Okay. Nice. Koiria tulee lisää jossa. Kato helppoa, pojat. Cloning rod. Toinen cloning rod, kyllä. Minä ja Henksi tarvitaan vähän ehkä hiiliä. Joo, muu. Mä en tarvitse. Ei oo viesti. Eiku flyppeni siis. Melkein sama asia. No, tässä on toi ovi, ei sitä tarvita vielä. No, varmaan checkpointti. Tai joo. Sitten siinä on väijytys heti. Veikkaa, että nyt tulee ehkä boss fight taas. Noin. Tarvii kyllä ammuksia. Tässä on aika paljon piippu kuumana ollut koko ajan. Oh. Tuli aika hauskasti tehty, että siinä oli kahdella puolella niin kuin tosiaan tuota kuilua, niin taloja ja ne pystyi periaatteessa flänkkäämään ihan reilusti kummalta tahansa puolelta. Joo, oh. Siinä kävi just meikäisen silloin. Meinaa hyvin, hyvin suunniteltu taso, niin tekoäly osaa navigoida siinä viksun oloisesti, niin se oli ihan kiva. Mm. Joo, ja se tulee ihan randomilta tunnu tässä pelissä, että ne tulee selkään niin aika useasti noin tekoäly. Sitten tietysti spawnataan niitä taakse, niin silleenkin voi saattaa käydä sitten. Mm. Tiedähän se boss wall jo näkyy. Ja siinä on niinku nuotio, nuotio ihan lähellä. Tismalleen sama assetti kuin se, mistä me tultiin viimeksi. Joo, näinhän se on. Ihan by the way. Mennäänkö tota Vardiin? Voidaan päivittää tässä vaiheessa, joo. Kannattaa hyvä. Mä olisin katsoa, mikä se boss-ase oli, mikä me saatiin. Todiin. Tää musiikki on kyllä. Eeppistä. Mitä eeppistä. Kyllä. Mm. No nyt on iso fog wall. Lair of the Ailes. Kuulostaa kivalta. Kuulostaa tosi okay. Kivalta. Ja nyt on vielä uusi ase käytössä. No niin, lähtetään mua, please. Hieno homma. Jees, mennään. Sitten vaan sisään. Ai näin, ei niin näin kestä burning damagea sitten, että on isotin näitä kuulotteja. Jaha. Mitäs vittua? Oi, no, tuli kyllä hoikata sun sotaan. Älä käti, älä käti, älä käti. Tää on se boss. Granaattia. Siis se tää meidän sankari on. Laitoin hiilin tänne keskellä. Kyllähän se on. Thank you.
Eikä. Tai vittu. No se on melkein kuollut. Pistä se kuulantti vaan. Joo. Mulla ei taida olla niitä. Joo, se loppu, se tuli. Mä pistän hiiliä. Nice. Onko aarteita? Nice. Tää oli ainakin. Are you after information? I have that as well. Sä mit just paskosen kaupo. I assume you see the sustenance. Mafia shakedown. I got chili kaveri ja chili koira. You'll have a new smell. Yes, sir. That would explain it. Never smelt your kind before. So flippin'. Wherever you're from, you are welcome here. My prices are the same for all. You may also be interested in information. Buri? Akari! Even the great king himself. None keeps secrets from Wad. So, how can I help you? You may. Wad has no secrets of his own. An ancient monster, relic. What was that construct outside? Eikö tää pidä rallienglannilla lukea nää niinku kysymykset? Given its size, perhaps it better serves as a statue. Mm-hmm. I would like to do business with you. Oh, business it is. I have many goods to barter. Tuli oikeassa chat täältä kotossa. What kind of secrets do you know? A blind man secrets. Ai musta joku tekoäly. Muuten. Many things. For 100 scrap, I'll share one piece of information with you. Okau, heres 100 scrap, tell me a secret. Not many know this, but there are two types of buri, the Sul and the Kari. The Sul are large, powerfully built. You are, in fact, looking at one. But the Kari are less well known, smaller, quicker, masters of the hunt. Keep your eyes open. I appreciate your business, friend. Here is 100 scrap. Tell me another secret. The Akari were once priests of the Undying King. Paljon me halutaan tälle syöttää valuutta. And the worshippers. Haju näitä kruukkuja. Vaan sulta vai? Those alive today believe the king is a heretic. One who must die if the guardian is to be reborn. Are they wrong? Until the guardian rises again, who can say? Here is 100 scrap. Tell me another secret. There is a Buriel who lives among the Hound. He was a patron of mine before he became one of them. Ah, me tapettiin se jo. You have met him? Yes. But you don't know this. That thing in his head is no crystal or decoration. He has grafted to himself a Vir control rod. Okay, sick. Se on meillä. Niin. Let me see your vares.
Sen takia se pystyy kontrolloimaan koiria. Joo. Ammoboksi, Bloodwortia ja Heavy Water Elixiria, Trinketsia, Jewel of the Black Sun. Increase range damage by 7% for 20 seconds after range kill, stack 3 times. Toi on aika kova. Anteeksi. Mindered Charm. Tää on lasillinen vettä. Dragon Hearts Heal All Allies with 100% base effectiveness. Increase all healing effectiveness by 50%. Wow. Nää on itse asiassa molemmat aika hyviä. Teidän vuoro. Hei, kattokaa! Kattokaa! Very good boy. Katos. Oi oi oi. Flippeni löysi mutatoituneesta piskistä lemmikin. Kyllä. Welcome back, friend. How can I serve you today? Mä otan juotavaa kyllä tässä vaiheessa. Joo, kannattaa ottaa. Mikäs toi on tuonne, mikä very good boy. No. Ennen, mikä toi oli, mikä mä sain? Mä en oo vielä katsonut sitä. Se oli joku... Tai very good boy. Oliko se joku treitti vai siis heti? Mä enkä löydä sitä mistään. No niin. Katsotaas nyt. Mikä toi very good boy? You return safely. Missä se löytyy? Mä en löydä. No ei. En mä tiedä mihin se, mikä se oli se juttu. Mikä? Siihen tuli joku tuota koiraa silitti, niin tuli joku juttu. Minkä sain, mutta en tiedä. Miten sen niinku... Welcome back, friend. How can I serve you today? Mä otan ton Mender's Charmin, niin Dragonheartit hiilaa kaikki. Joo, mä otin sen kanssa. Ehkä, no jaa, en tiedä, kannattaako olla. Oh, ah, yes. The booty often kaikilla sitten sitä. Making themselves stronger. I'm sure you have seen this. Mä otan ehkä Buriarmarkin sittenkin. Are given powerful crystals that grant unique gifts and wishes. Mitä oikein tapahtuu? Oho! Hei! Eksi meni haastamaan riitaa. Mä juttelen täällä. Mä taas tulee yksi bossi alas. Mitä? Mitä? Joo, te voitte tapella ne pää. Apua. Tää on sitä. Kiitos. Se summonoi tykkitorneen. Granaattia. Mä tipahdin. Aika hyvä. Yllättävä pomotappelu heti kaupan ulkopuolella. Joo, siis mä vaan laitoin jonkun esineen johonkin kiinni ja sit se vaan niinku... Pääseeks Flippeni tänne vai? Joo, mä tuun kohta. Mäkin ihan kohta. Joo. Okei, mä tuun sinne. Mikäs tilanne? Rollaa karkuun. Molemmat me ollaan nyt maassa, että... Pidä hauskaa. Nyt on Flippenin vuoro. Niin.
Mä oon tipahtamassa, että jos voit hiilata mun. Se ampuu tykkitornilla sua. Miksi mä revainon? Koska sua ammutaan tykkitornilla. Kiitos! Onks henksi kunnossa? Mä oon vielä. Oon mä elossa. Granaatteja. Huhu. Se oli hauska. Se vaan mitte tappelin, mä jäin juttelen sillä. Se vette molemmat nokkiin, mä tuun jo. Joo. Voisi olettaa niinku mä periaatteessa pelastin teet. Et mä oon niinku se sankari tässä tarinassa, eikä niin? Ammutaaks toi? Tavallaan joo. Tavallaan joo. Tavallaan joo. Ai että. Miten tommonen yhtäkkiä tuli teidän kimppuun? Siis se, tässä oli kato, tässä oli semmonen... tässä kohtaa oli toi tyyppi niinku makaamassa. Sit mä niinku katoin siihen, että painoin tota E-tä silleen, että okei, siihen voi niinku laittaa jotain. Sit sehän pystyi laittamaan joku esineen ja... Laitoin sen siihen ja siellä heräs eloa. Hello friend! Mitä me saa? Sellaista. Sitä koiralta saa skräppiä, kun sitä silittää. Hei, se very good boy, se on weapon mod. Aa. Summons a very good boy that deals 160 damage per bite. Pet the dog to increase his damage dealt by 5% for 60 seconds. Okei. Se on kyllä aika läppä. Kaikille koirat. Onko se niin, että jos vaihtaa modin lennossa, niin se siinä ei ole yhtään latauksia? Niinkö? Joo. Nyt me ollaan täällä Eslanin. Oho, mulla tuli katskena vähän järjessä. Joo. Hossa. Mitä? Tekin joku teistä ase vai? Joo, täällä leijuu joidenkin aseita. Noi punaiset silmät on aika nätit kyllä. Oh. Lee. demoni astuu paikalle. Okei, mitä sieltä tulee? Onks tää se Undying King vai? Tää on se Eslani varmaan sit. Joo, se elää tuolla. No huhu. Se on lasten kyyneleitä toi vesi. Tää on se nelikätinen. So, traveler, what do you believe brings you here? Sä vaan puhua. I'm looking for a man named Ford. I have heard of that one, though he never sought an audience with me. A pity, really. He wasted his time with the foolish Akari when he could have learned from I who have witnessed centuries. Uh-huh. For example, I know exactly what you seek. Uh-huh. I doubt that. Child. I have spent an age and an age meditating on the true nature of things. I have seen the patterns, the motifs in the symphony of the world. Your home has been overrun by the Gwari. The root, you call them. We hold that in common. They are the only true enemy. You require salvation, and I have the key. Mutta sinun täytyy kuolla, jotta annan tämän avaimen sinulle. Brother, where you must go, it knows your salvation even better than you. Well, I'm bad, that's it. Give it to me. Nothing is so easy, human. I did not become undying through
charity. I should warn you, the key is not safe. It has led many to untimely ends. Regardless, I offer an exchange, a favor in good faith. There is a world, vibrant, primordial, untouched by the Quarry, yet infested by corrupted cattle. Corrupted lehmiä. Revere above all else a particular beast. Bring me the beast's heart. okay. Täällä voi nyt, että except I will retrieve the beast's heart for you, refuse, you will never have the beast's heart. I have more questions. No mennään I have more questions, katsotaan, viivitetään vähän. You waste much time. Tämähän on melkoinen styranki. Niin, tähän sanottiin, että siihen ei kannata luottaa sitten myös. Joo. Se tyyppi, joka se kuitenkin viilaa linssiin siinä vaiheessa, jos me tuodaan sitä sydäntä. Niin. What are the roots? What were you bathing in? what were you bathing in when I arrived? The liquid nourishes me as it has for centuries. Lasten kyyneleitä. It is mine and mine alone. I'm sure you understand. What are the roots, do you know? A scourge and a parasite driven by a single mind. Like a disease, they absorb what they can and destroy what they cannot. Until all that is left is the root. They are efficient. I grant them that. I cannot fault their strength, though I hope to overcome it. How did the root invade your world? How do they invade any world? They found a weakness and exploited it. A rift was created. Legions of Gwari surged forth. I believe the same happened to your world. The root are relentless, if somewhat unimaginative. What is this beast that you need his heart? It need its heart. No, was that not clear? Their beast guards their world, as our guardian once protected ours. What happens to their world once I... Aha, no niin. Tästä löytyy. Surely you are not so naive as that. Villakoira ydin löytyy. The guardian, they will be vulnerable to the Quarry. As we are now. The strong survive, child. No miksi haluaisi sillasta tehdä? Always. You will never save your world if you cling to compassion. Why do you need the heart? Our world. Much like yours, is without a guardian. You of all people know what the Gwari can do to such a world. As our planet heals, so increases the certainty that the Gwari will return. The beast's heart will allow us to forge our guardian. Yeah, I saved this world once for fire. It is unlikely to survive another such baptism. Without a guardian, all on this world... Tiukkoja valintoja. No. Pojat, nyt on valinta edessä. Mä haluaisin niinku tappaa molemmat, koska mä haluan tappaa kaiken. Kaikki bossit haluan käydä läpi. Mikä teidän mielipide on? No saattaa olla, että niinku... jos me sanotaan, että joo, niin meillä annetaan mahdollisuus sitten, että en annakaan tätä sulle olen muuttanut mieleen. Käytän sen maapallon suojelemiseen. Niin, ihan hyvä pointti. Niin. Mehän ollaan täällä maapalloa, niin eikä mitään muita sivilisaatioita. Joo, se tuossa räiskimisessä pääsi unohtumaan. Niin. Pitäisikö meidän sitten... sanotaan nyt, että selvä sopii, mennään tappaan se biisti. Sit tullaan takaisin, sit otetaan sitä vittu. Sopiiko tämmönen suunnitelma? Sopii mulle. Mitä, Rami? Joo. Mikä ettei? Alright. Accept, I will retrieve the beast's heart for you. And so, wisdom prevails. Enter this portal with conviction, child. It is the only true weapon you wield. Selvä.
Hei, tuut se tänne. Tulkaas tänne. No niin. Mitä se on itse mies? No. Pitkä kaveri. Kylpyyn, mennäänkö kylpyyn? Ei se varmaan ei päästä. Niin täällä on tätä möniää tosiaan, mikä on ilmeisesti ruutista tullut. Joo, siis siinä voi käydä ihan niin, että me tullaan tänne ja se haluaa kusettaa meitä kumminkin. Todennäköisesti. Niin. Oho, nyt on mielenkiintoisen näköinen maailma. Nice. Tuommoinen metsä. Siellä on jotain vihreää, se on täysin epäluonnollista. Niinku poisonous swamp. Kyllä, kyllä. Tää on jännän näköinen. Jonkinlainen ulottuvuus, missä kaikki vastustajat ovat koiria. Joo, ja sitten kun sä astut tuohon veteen, tai niin se on pelkkää myrkkyä. Niin kuin Dark Soulsissa. Kyllä, kyllä. Tota hei, jos tähän lopetettais. Joo. Selvä, tästä on hyvä jatkaa. Tästä on hyvä jatkaa, me käydään pilaamassa joku toinen maailma. Ja sitten mennään ottamaan... Me ollaan taistamassa maailmaa. Joo, ja tuolta tyypiltä otetaan kuokkaan sitten sen jälkeen. Joo, kiitos katsomisesta myös, niin... Kasuryhmä on taas ollut vauhdissa ja tosiaan niin kuin päässyt eteenpäin tuhoamisvimmassa. Kameraa ehkä pitäisi vähän säätää. Noin. Joo.